Vittu. Okei, kolme sukuset täällä taas. Ja tänään myö pelataan. Paskita parasta peliä. Joo, just sitä. Kumpikin on oikeassa. Jep. 10 pistettä papukajan merkki kummallekin. Yes. Ai semmonen kuuma rauta papukaja, mutta sinne suoraan perseen. Just. Noniin, aloitetaan. Mennään stickiballsia. Ei me mitään vitun pallia. Eikö tää on paras? This is the best. Mä voin kääntää vähän. Okei, noniin. Juho on pelannut tätä, elikkä Juho on amatööri. Mäkin oon pelannut tätä, mä oon melkein plataalla. Mä oon 33 92%. No mä oon Plat 1:llä 95%. Paskaa peli. No, toi on kyllä oikees. Tää on ainoa hyvä juttu tässä pelissä. Niin, että on paska Ja peli. kreative. No, jatkuu siellä. Joku asiat. Ja sori muuten siitä, että me ei ole tehty videota pitkään aikaa. Ei tehty vuoteen pitkää videota. Ja syynä on se, että... Niin. Liikaa aikaa, pitää keskittyä kouluun. Niin, just silleen pitää keskittyä kouluun. Ei oo yhtään tullut videota muihin kanavoille senä aikana. Pitää keskittää kouluun joo. Joo, mut puhuitteko te jotakin? Mä keskityin vähän eri asiaan. Niin kouluun pitää keskittyä aatu. Niin. Ami on niiden prosessoitunut mun No ja mutta tässä videossa on Maremattus on Matias, minä olen Tuhostu B tai Jamosafin Juho ja mikä Aatun nimi on täällä? Eikö se on vaan Unetolaita? Joo, Unetolaita on Mr. Mersu tai Mr. Honda Civic. Mr. Not gay but yes he's gay. Äi. Käykää tilaa mun kanava Tuhostubessa ja Aatun kanava Mr. Mersussa ja älkää tilakko Matias, kun sillä ei oo kanava. Aatun kanava Mr. Mersussa. Tää vittua tää oikeesti on. Sun pitää ottaa joku kätsetti täällä. No nyt sulla jäi vaan yksi. Voi vittu. No oikeesti mä voin ottaa sen. Okei, no ei mitään. Ihan sama vittu te ottaa paskoa, mä käyn pommittaa teet. Mä en se edes saa tappaa Juhu. Enkä Matiasta. Ei oo mulla pistoli vittu, kattokaa mä tapahtuu. Nan. Oli vitsi nää. Sitä äijää kyllä. Mennäänkö vaan kaikki Aalle? Vittua, hyppää! Vittu tää ei pysty hyppään tästä, voi nei! Auto, Auto! Joo, missä vittu sä oot? Mä oon täällä. Tää on paskoja. Me jostain seinää päin. Näittekö, kun meikä heti otti ton vitun protection sieliin vittu. Vittu mä oon hyvä. Täällä. Tuo katso me tapaa nää. No niin ja heti tippu. Toinen jäi. Ai. Ei oo enempää, okei. Pitäis olla semmoset senssit, mikä mulla GTS on. Ping! No joo. Hetki, mitä? Miks ne omat on? Vitsi, ne omat lähti B:ltä Aalle. Goddammit. Joo, täällä on. Toisen 44 vai? Kuoli yks. Toinen on ihan yksi. Toinen. Näin. Soppi. Se tulee. Se täällä vika vansotti. Mä pusken defussakka. Otapas. Nice! Ai. Kuka defuusaa? Ei kukaan. Voi vittu! Voi! No niin, voi. Äijä mä sanon defuusakka, mitä vittua? Mä aloitan sanoa nyt hengissä. En mä ollu hengissä. Oi. Ois taatu defuusan. Tää on vittu vaikee peli. No sä et vaan tiiä mitä tässä pitäis tehdä. En tiedäkään, mä tapaan vain kaikki.
No niin, ja sitten sun pitää defusata. Tää on vähän niinku CS, mutta paljon helpompaa oikeesti. Aatu, sä oot tappanut ketään. No joo. Mä oon tappanut kaikki. Eiku tapoit yhden. Mä tapoin kaksi ja noin 2 assistia. Matias, mä en oo vittu tappanut ketään. Mä en oo Matis tappanut ketään. Täällä. Niin, jos oli tuo. Vetää vähän passiivista. Älä heitä smokea siihen. Katsotaan. Siinä on muuten loputtomat ammut, aika nice. Kuoli yks. Joo, mä kuolin. Mitä välliä? Auta! No mitä? Missä Aatu? Ai kuoliko kaikki? Mistä meidän tiimeit? Mihin kaikki kuoli? Mitä vittu? Mihin kaikki kuoli? Mitä GTA? Mitä vittu teillä kestää näin kauan vittu? Aatu, koska me ostetaan aseita. Niin. Hovo. Kolmio. Niin, kato, jos otatte pistoolilla ja mä oon pelata. Eikö mä menen täältä ylhäältä? Jumalauta, meiköhän pystyy ostamaan vaikka vittu mitään. No niin. Menikö sä äsken pistoolilla? Joo. Joo, täällä on alan porukka. Mä en tiedä minkä mä otin joku vittu paskasutkani. 6-5 Sen ei plänäs. Mitä? Miksi me... Mitä nää meidän tiimeit on? Miksi ne holdaa vaan mitään saitte oikeesti? Ei, ne vaan pyörii täällä. Pläntäs B:llä. Joo. No sentään tässä vois printata, että tätä ei oo niinku Minecraft joskus 1 000 000 vuotta sitten. Joo, ette varmaan muista, mutta Minecraftissa ei pystynyt sprinttaamaan. Tappakaa se vika Eblis. Joku menee pommin päälle. Mä oon defuumassa. Mä flashasin sitten. Mä tapoin. Defus! Oli ihan millistä kiinni. Me Matias Aatun kanssa Aalle. Nää äijät ei osaa holdaa B:tä, niin mä menen tänne. Joo. Silloin kun mä vittu pelasin kerran yksin Fortune, mä vaan vittu tapoin kaikki. Uskokaa vaan. Mitä välliä? Oho. Joo, B:llä on porukkaa vähän. Älkää routatako liikaa. Eikö pommi on siellä? Joo, menkää vaan. Vittu menkää vaan. B:llä. On pommi. B:llä, elikkä me tullaan B:llä. Ai mitä tää äijä tekee? Se näki sen vihun, mitä vittu tää äijä tekee? What the fuck? Näis kerrankin Fortissa on tämmösiä tähtäimiä, millä voi tähätä niinku normiaseella. Ei. Eli tämmönen, no. Forttiin on tullut aikoja sitten nää tähtäimet, joilla voi tähätä. Se ohi meni sun takana äijä. Matias, mä oon vittu pelannut vuosi sitten niinku Forttia, mutta jos vasemmalla. Mä vaan kävin täällä. Mitä mälliä Miksi meidän tiimeitit ei osaa pelata? No. Hei, mä asuun vittu 103 siihen. Äijä, mä en asu mihinkään tällä vitsi asua. Mä tapoin yhden. Toinen ihan kuollut. Tää pommi on täällä. Officialla on 1 pati tässä helvetin. Nice. Okei, elikkä siis tää Hyper SMG on vissiin hyvä. Joo, ja sitten se Striker AR. No meidän ainakin vittu tappoi yhden tällä Hyper SMG. Koska mä vaan spreijasin päähän. Vitsi tässä pelissä ei pysty counter-strafata mitenkään. Tästä pystyy, mutta se on vähän vaikeeta varmaan tällä. Tää AR vettää joku safety täällä. Haulikko. No haulikko on oikeesti ihan hyvä. Se autosotkani on sekä hyvä. Mutta sillä on vaikea ampua, kun kaikilla joku AR ja tämmöset. Joo, mitä? Plänttäskö ne B:lle? Mitä vittu?
Olisiko tässä smokeen linaareita niinku missä? Juho, menepä sinne. Oho. Ei, Matis, sulla on kuoltu. Mitä se ei kuollut tossa? Oh! No joo. Mikä tää jätkä on? Sehän vitti tää koko peli, kun meidän tiimeitit on niinku botteja. Varmaan onkin osais pelata paremmin kuin ne. Minä kuka sanotti? No mulla on. Tää ei varmaan osais pläntätä mitään. Kato. Ja se vaan ruppas vähän kato. Mitä vittu? Joo, vittu mä sanon. Mä pyysin sitä pommia siltä, mutta... Niin mennään tänne. Kaikki tänne. Ei sinne sit. Okei. Eikö tänne? Eikö sinne? Sinne mihin pommipoika menee, niin sinne tullaan. Low taper fade, voit laittaa on your partner. Hyi vittu, tää low taper fade on. Oh fuck, mä inflasaa sitten äijät. Ai low taper fade niinku tuo hiusten tyyli. Niin, ei kaikki naiset kiertää 50 metrin päästä oisina ihminen. 76... Joo, täällä ylhäällä ei ketään. Tää paikka. Menkää. Mitä? Miksi tässä ei voi tehdä 4 kuperkeikkaa? Miettikää, kun tästä vaan tekee sivukuperkeikkaa. GTA-liike. Okei, tää yksi on lovi. Täällä on yksi vannisotti. Jäi. Jäisi. No mitä tää äijä gridaa? Mulla on 25 vittu häviöllä. Voi mitään. Kuka gridaa? No tuo vitsi Spider-Mani. Ja äijän 3 ja 5 se gridaa. Oi vitsi. Tuo johon 2 pii. Joo. Belle. Mä menen tuota midistä aina. Minulle. Meitä meen. Mä menen täältä peltään. Meikalla on pommi. Aika hyvää takuu aina tää kyllä. Midistä B. Täällä. Kuoli 3. Mä plänttää. Mä saan pläntättyä. Nice! Eikö hetki mä tapoin kaikki? Millä mä sanon nice? No ja nice! Jipi! Et sillään. Mennään nyt aalle. Niillä on 3 B-llä. Mennään aalle. Mä heitän smokin tohon, niin me päässään tästä cross. Juho, sieltä tuli siihen. Mä plänttään. Mä sain pläntättyä. Mä holdaan takaa. Tuko pitää reloadata. Jäi. Takaa 1 kuoli. Älä tuu kattoo, mulla on tää. Me saitet. Ai mitä vittu sä sait muut? Mitä vittu? Miksi sä katoit sinne? No kun mä katsoin, että tulee äijä, mä holdaan tätä anglea, what the fuck? Miks sä vika? Mitä me omat ampu? Joo, se on vika. Niin onko, mutta ei oo täällä ainakaan näin. Ai on, no täällä. Kuolla. Nice. Itse tää snipu on tässä vähän kyllä huono, me kyllä pysty counter-strafea, mut toki. Level up, mä oon level 2, jipii. Onks tässä game chatti? Ei. Miksei voi vaan lähettää tän vitsin neek? Menkää aalta. Mä menen midiin. Aatu mene sen, mä menen midiin. Mä holdaan rotaate pois. Eikö mä voisin baitata vähän näitä vihui? Sitten me saadaan plänöä mun. Ai miten mä saahan plännyä, koska mä olin pommi. Poika mä kuolin, mutta nyt te pitää vaan holdata aalla. Kuoli 1. Tän. Hyvä Aatu. Ja reloadetaan.
Ei tuu vissiin enää rotaateja sen. Mitä mälliä? Siellä on kaikki paitsi se yksi. Ne on siellä ylhäällä. Vittu sä Iho aimasit kauan aikaa. No joo, mä tiedän missä se on nyt. Et sillä... Vittu se käveli se 10 metriä tuupassa vaan. No jaa. Joo, mä oon 24 ja 5. Nyt se täkyy. Joo, pakko ostaa se nipu, niin saatte nähdä mun tai... Ei, älä. Ei vitsi, meillä on niinku... Ei pesse, meillä on 3 nipua. Voi... God damn it. Nää siput ei toimi, niitä pitää olla niinku 1 tai enimmissään 2. Muuten ne ei toimi niinku. Paitsi meidän pitää osaa sitten jotenkin helvetin crazy shotteja. Tarvitse kapua ihan. No joku tarvitsee. Joku tulee sieltä CT:ltä. Se eteenpäin. Tuolta päin. Auto tulee! Minne? Ei tuukka. Jäi. Eiku tulee 1. Siellä tulee 1. Täällä tulee 1. Joo. Enemy defusing. Nice. Ei ollutkaan näköjään defumaa. Mitä ihmettä? Enemy defusing. Ihmettä? Mä menetin mun nuutu. No joo, säästä. Meillä on massia kyllä kivasti. Jos nää aijusti ostaa snipun, niin ei helvetti. Me ollaan 600. No mä tiedän mitä edes voitettiin tuo. Okei, hyvä SMG. Mitä tää? Jääkö se grida? Äijä, sä oot 5 ja 7 ja sä gridaat. Sä et oo tehnyt mitään. Miksi tää äijä kyllä? Tää pitääkö se pistoolilla? Äijä, hei, eikö asella... Oi vitsi tää. Joo, täällä on vihuja. Eikö ei ookaan tosta. On. Äijä, älkää tehkö voi vitsi. Tässä on. Oi. Tapas. Nice. Taka. Aalto taka. Ei vitsi. Se meni se koi kun mun lukun päältä. Ei mitä se miksi nipuja. Me hävittiin tää. Tää voi olla big play. Lähkö juo. Okei ne vaan, eikö hetki se ei oo planted. Nice. Taka. Äijä, älä lataa! Sulla on 3 pattia, miksi sä lataa? Okei, seuraava. Jos me voitetaan seuraava, niin mehän voitetaan. Ostaa se AR. Striker AR. Fuck you! Mäkin kyllä ostan sen mä. Tämä! Juurikin tämä. Mennään tänne. Mennään aalle. Turbo. Turbo. Okei, mä oon kattonut liikaa autovideoita. Ostakaa hyvä Civic nam. Voitte laittaa pakoputkeen ruokaa. Ai vitsi. Suoraan mun eteen. Mä en muuta hoolisit mä en muuta. Johon mä kyllä heitin mitään smokea kuseen. Puoli. Mä planttaan. Eikö sä halua takaa vaikka? Tai mä voin mennä. Joo. Mitä? Tuolla on poikia. Joo vittu tää strikeri ei tee mitään hittiä. Tää on muuten hyvä paikka. Jos niitä tulee esto. Voidaan jossakin vaiheessa joitakin pelloa. Laita vähän aikaa tässä. Nice. Eikö me voitettu? Joo me voitettiin. Wow. Joo, nice. Nice. Hihi, me voitettiin.
Nice. Aijaa, gluts. Round one, gluts. No, gong. 7. Kuinka me voitettiin vaikka oli 1-5 häviöllä tossa alussa? Ai jaa. No joo. Joo. Kato, 16 tappoa Juho. Aika kovaa. No. Me kyllä Juho vähän niinku kärrättiin. Joo, aika paljon. Platinum 2, let's go. Hei, mut näittekö te se mun... Ykkönen. Hei, mun paras sotti oli mun quickscope. Kun meikä pakkis quick. Tää se oli sun ainut soppi. No kun kaikki ihmiset mä oisin tappanut enemmän, mutta vittu kun te sanot, ottakaa se vittu strikeri saatana vittu, kun mä oisin vaan snipulla... Se on oikeasti parempi kuin... No joo, snipu on hyvä CT:nä, mutta no on se hyvä teilläkin, mutta sun pitää vaan istua siinä yhdessä. Sun pitää istua ja katsoa niitä, sä pystyt puskeen snipulla, se on mahdollista tässä. Se olisi näppäimistöllä varmaan helppo, kun sä voisit varmaan kouluttaa sitä. No niin. Miten sitten mennään? En mä tiedä. Olisiko Tilted Towers? Munakokkelia. Tai niin vanhoja aikoja. Niin, vanhoja aikoja. Mennäänpä mä etin sen. Vanhoja aikoja. Tää meni nyt niin vaikeeksi, että just kun favoritit on ihan tällä alhaalla. Mennäänkö me munakokkelia, pekonia ja OG:ta vai kaksi? OG. Jaa! Tää onko se vaihtanut tää kuvaakin tässä? What the hell? Mikä kuva? Joo, aina jos on joku kreatiivinen. Hetki, menit sä veden? Mitä menit? Kuka vaihto ballistikkiin? No hänpä takas. Se on täällä ihan pohjalla se munakokkeli. En jaksaisitko rollata tänne kovin montaa kertaa. Onko se mukaan täällä ihan... Fafo siitä, no joo, miksi on täällä? Ne favoritit on siellä ihan pohjalla. Mulla on aika vähän vaan favoriteissa. Ei, kyllä. Mä en jaksa. No niin, nyt. Tuliko se? Joo, eikö se oo tässä? Yes. On. Checking for updates. Waiting for Yamosa to review. Waiting for matchmaking to comments. Beep beep. Puolinaamakuva nyt tapetaan mut. Okei. Okidoki. Vittu mä kuolen, miksi mä vahingossa laitan puolinaama? No. Ja Miinalle. Noniin. No niin, nyt ei katsojat tiedä joku nime, jolla ei tee mitään. Eli ei ne tiedä oikeastaan mitä sitten. Elikkä sukkapukko tulee mun mahasta läpi ja sitten mut grillataan. Niin, just sillä. Mullekin aina käy sillä. Se on kyllä outoa miten sillä ainakaan vahingossa ei käy. Vaikka sä tekis mitä, niin tulee sukkapuikko. Ai mä pelkkiä luita. Ai grillata. Oi. Toimiiko tässä estää vieläkään tää vitsi laava juttu tossa? Mikä? Laava. Laavuyhtiö. Niin. En tiedä. Testataan. Tai no se tulee kyllä testattua tässä kohta. Ja ei sitä granade launcheria. Kaikki muu saa ottaa, mutta ei sitä helvetin granade launcheria. Okei. Se on se. Toi oli mun seksilaukeaminen. Mitä vittu? Mä sain paskimmat aseet, elikkä parhaimmat. Mitä mun haulikko teki 13 suhun? Mitä hele? Ai mä osaan pelata tää peli kyllä. Ei! Et sä ottanut mun snipua! Mikä haulikko? Jos sulla oli tää samaa omaa jo. Eikö sulla oli heavy shotgun? Jit. Mä en edes nähnyt mitä niinku. Niinkö sillä heavy shotgunilla meikä veti 264 sun? No joo. Ai mä vaan niinku, vitsi mun haulikko teki 13 suhun. Ai sun, mitä sun on niin paska tuo tuplabarrella? Paitsi jos se on ihan lähellä. No se on vähän niinku GTA, sä oot double barrel shotgun, vittu sillä ei tee mitään oikeesti. Sillä ei vittu oikeesti vaan tee mitään.
Ai mun puska lähti. Hihihiha. Osaa sitten katsoa pelata ollenkaan tätä peliä enää kyllä. Naise! Hulti! Aha! Miks sä sinne rakensit tän seinä? Mitä helä? Noniin, ollaanpa normaaleja vihdoin. Testis tänään. Joo, kyllä se toimi. Oisko 360 nousko? Ammu se! Juho alkaa tähtäillä liian kauan aika. Mä osaan kyllä antaa neuvoja, mutta mä en osaa kyllä No niin, sä et osaa ite käyttää niitä neuvoja. Niin! Se on vähän niinku mie ja naisasiat. Osaa antaa neuvoja, mutta en osaa ite käyttää niitä. Näin itellekin tuli granade launcher, kiusataan Juhon. Hei, mitä vitsi. Mulla on niin basic box fight loadout. Violetti pumppu ja sitten... Oho. Sininen AS. Hehehe. Näkyy semmonen pallikerva. Ei, mä luulen, että sä puhuit Mariaksi. Ja sä... Oi vittu, kun tää vittu mällistormi. Oho, miksi mulla on S? Miksi mä vedän kuin SM? Okei, lähteekö vielä tuplat? No ei vittu lähte. Mulla lähtee. Vittu, että on vaikea vetää tuplat. Eikö tuplat oo, että portaat kouni ja lattia? Ja sein. Eikö niin tripla se, missä tulee myös se seinä vielä? Vissiin tässäkin pelissä on buffattu famas. Vitsi, täällä on muuten sosu, mitä helvet? Vitsi, tää Fortnite kyllä kopioi CS aika selvästi. Hei, nyt Juho hui häkkää. Juho veti 399 damagea ja Aatulla mulla on yhteensä 400 damagea. Miten se niin se näyttää tekee järkeäkö? Turbo. Oi. Tuli lähellä. Vitsi, nää menee niin hitaasti kyllä oikeesti. Nyt pitäis niinku vähän niinku osua se 1 HP. Oho, se ei puhunut. Miten sä kuolit 1 HP äijälle, mitä älä? Flink nokki! Puskee! Mut mulla on 2. Hihihi. En tiennyt vetää kisua. Mä semmois pitää vaihtaa haulikko. Missä se Aatu vet? Ai mulla on tuolla autossa. Ahaa! Mitä vittua? Aha. Raksa. Vitsi näillä kyllä on. Ei älä reloadaa! Johon meet kyykkyyn, niin on helpompi ampua, kun se ei heitä sinua. Tais vaan. Aha. Mulla haulikko! 8 damage! Vittu vie! Vittu tää haulikko! Vitsi mä kyllä osu Aatuun mitenkään. Aatulla häksit mua vastaan, sillä niinku, se väijystää mun sotin. Ei tuo laillista. Hyvää yötä. Mitä? What? Miksi mulla on vaan 3 asetta? Hetkinen. Veinamin, mulla on peitata täällä, mitä vitsi? No joo vittu, kun mä sain 3 myös ajat sitten. Mä sain 2.
Siis mulla ei ollut, mulla vaan neljä eri asiaa. 2 roundia sitten toisella roundilla mä sain 2, koska mulla oli toinen granate launcheri. Oho. Pojaa. Ahaa, mulla eiku niin, tää on tämmönen. Ei oo ihan oikea. Aimbus bursti. Nyt mä oon ohi aatusta. Joo vittu kun ei osaa mäntlätä enää. Miksi sä pysty vaihtamaan mun spekteen? Ei mitä vittua. Tapa se, mä aatu. Puita aatu se. Okei, no voi se tänne. Tapa se aatu. Tapa se Jonne, come on. Oi melkein. Mitä vittu? Tossa ois ollut mulle hyvä paikka toi Matiaksen editti, mä aika osaa vittu tuolla sataa vittu mun pleikkari muuten varmaan kästyy kun mulla on pleikkari. Eikö mulla mulla ikkuna on. Aha, miksi sulla on ikkuna auki mitään? Mulla on pleikkari ikkunalla, tai siis ikkuna auki myös. Mutta toi lumi näyttää ehkä vähän kaartuvaa siinä. No, eiköhän se löytä kirjoittaa. Lutkarumiulus. Ai. Lennäkö tosta tonne asti? Ei siis lennän. Miu. Sitä on oikeesti huono, niin mun kaikista tässä on niin pieni scope. Mä osuin sinuun tuolla. Mitä? No joo, miksi sulla on siinä? Miksi mä pystyn ampua tonne asti? Mitä helvettiä? Mitä on laillista? Tässä on ainoa kohta, missä ei oo barrieria, on tämä nurkka. Johon kannattaa varoa sitten niin jonna loudata hukkuviin. Pidetään hiljaa, olkaa ihan hiljaa. Hyvä melkein. Puita ei ollut reloadettu. Sisään oli kätketty 10 000 miten se menee? Mitä vittua, nyt on kyllä niin ollettis. Mitä? Lähetä mulle köhä. Siis tästä on mitä 3. Mitä? Ei oo. Mä lähetän tän 3. Oottakaa mua saa tapaa, mulla on tärkeä toimitustehtävä. Joo, eli ennen kuin Ato on tuolla valhannut. Hei mitä vittu, mulla on taas paskanetti, vittu mä tapaan itteni. What the hell? What? Ai tämä on tuoja. Ei oo nähnyt toi. Mitä? Voi vittu mä oon ihan stormis. Mikä on impulse? No vitsi Mitä nee. vitun lutka? Häh? Siis se Juho oli siellä missä Matias ja sitten sieltä päästä Matias lipas. Mitä? Mä tippasin, mä olin puskas. Juho. Wow. Mä en osu tällä, mä en osaa ampua tällä,
Se kuitenkin jossakin tuolla nektarin keskellä. Nice. Siis mulla ei näkynyt sitä rinkulaa tuosta. Mulla ei näkynyt sitä rinkulaa. Helppo. Meikähän mun pleikkari on nää kaikki lumet. Kyllä mä alan tasoin. Tai joo. Mä en oo pelannut tätä peliä kunnolla puoleen Ei tää ei vuoteen mene kyllä. näitä lumia. No vittu tää fortti on paska. No eikö? Ei tää... Mun pleikkari vähän haisee, mut joo. Ei tätä kyllä niin kovinkaan vaikeaksi pelata. Tää kylläs. Tästä kylsästyy niin nopea. Hei! Älä tuu, me matikselu. Okei. Sä tuu sitten perseeseen. Mutta mä tuu sun perseeseen. Come here, baby girl! Mä en tuu sun perseeseen. 35! No ei tällä kyllä. No ei tässä oo mitään järkeä. Mitä vitsiä? Hei tästä ei enää nykyään ota hitiä. Nyt voin sanoa, että Ai vitsi noi lennää kyllä minnekään näissä balls. Hätäbuildingia! Hätäbuilding! Double kick! Mitä? Se on näin korkea mahtimullu! Mahtimullukaan! Mä en kuulu Faldemakin, mitä mä en kuulu Faldemakin. Ai vittu mä unohdin tässä Faldemakin. Ei oo varmaan, mä en kuulu Faldemakin, kun mä en vahin taivaan. Ujo kombat sotkan. Eiks mä mene vähän skei? Älli vaihto pyllyreikä! Aamen! Mulla kuulostaa. Vittu mä unohdin tästä laavasta, otti hittiä. No joo, no niin sitä nykyään vissiin ottaa. Ei sitä silloin ennen ottaa. Se oli yksi vaihe, mikä se ei ottanut. Mä käyn muuta kuin pelkkää. Joo, se oli kyllä parempi silloin kun ei ottanut damaakin. No joo. Double parrulla Okei, taas se on kyllä javan turha mennä syrjitä tuolla ampommita. Pois Innivistä siitä. Miksi et sä pysty ampua ovien läpi? Ei tässä oo mitään No eikö? No niin. Miksi tää pitää olla ovi? Miksi tää olla ove? Niin. Miksi joku keksi ovi? Miksi sulla on oikeesti semi-auto joka kerta? Tai niinku skouppaa yhtään. Mitä vittua? Nykyään pääsee tonne asepaikkaan takaisin. Kun hyppää. Aha, joo, on ylhäällä. Meneekö tuo tonne? Ei edes mee tonne asti, ei siinä se. Ai vie paatu. What? Joo. Mene! Miten sä kuollut? Onko sä oot oikeesti 1 HP? No joo. On yksi HP. No scopeit. Bitch! Mitä? Miten se juuri? No joo. Mitäs oot siinä? Häksit. Jep. Missä tuo? Onko se jossakin pahvilla? Jotain. No scopeilla. Pahvilla. No mä tein. Ennen on ollut pahvilla, kun se vittu neeke. Kyllä mä asun mihinkään näin no scopeilla. No niin, ottakaa siitä. Kiitos. Joo, riittää. Ei tarvitse näitä. Joo. Let's go. Mutta tonne siis on yleisöä, kato.
Niin katsojat muistakaa taputtaa aina kun Aalto voittaa. Muuten ootte heiko. Muuten ette ole taputtaneet heikolle. Niin, hetkinen. Äijä dissas sitten. Oho, tää helveet tossa tapaa. Mitä vitsiä? Tää ei peli toimi tää peli. Mä tiedän, että sä Aatu oot tuolla. Äläpä ne alas kummumasin. No vittu niin onkin. Tapas sen Matti jäsvyttäis. Mä vedin sitä 80. Se hikistelee sillä ihan helvetin kovaa, kun ei puhukaan mitään. Eli sä hikistelet siis, kun sä keskityt. Kun sä keksityt, niin sä hikistelyt. Come on, nice, kuulee, nice. Se on hiilannut, koska se on niin jonne, hiilijonne. Noniin, nice. Tämä, Vittu, missä? Samaa mieltä. Ei millään pahalla katsojille, mutta... Triple G! Tämä tepsiljono! Mitä Vittu! Miksi se... Jos hankit taas siellä vitsi. Aatu. Tuu sieltä. Tumma! Moikka! Juhaniso moikka! Mimmi lehmä ruusuja! Vittu kun mulla on hiiliä. Mikä vittu tää? Mitä? Ohosin. Äijä lähti jonnekin. Tapoitit tässä. Me kattoo siitä, Juho tuli ase! Juho siitä autosta tuli aseita, me kattoo nyt, mä haluan No nää sun aseita ei. Ei, mutta kun siitä autosta tuli aseita. Joo vittu Juho, mulla oli Storm joku vitus nipu, joku Storm kun. Hihihi. Ja nyt avataan keksipaketti tän kunniaksi. Et käyttänyt haulikkoa. No käy, mitä vittuu. Tää osunut muuhun sillä haulikolla. Mä osuin, se on 95. Mitä vitsi? Mä osuin tuon 122. No vittu Nee. mä vaan levelukkaan koko ajan. No kun sä puidaan, niin mun on pakko porota. Ei sillä haulikolla pysty porota. Mitä vitsi? Sä porraa. Ei kun sä puidat, mä porraan. Niin mitä asetta ei saanut käyttää? Sitä vitsin granade launcher. Jossa on 6 patia. Aina yhdessä lippaassa siis. Elikkä proximity granade Sitä saa käyttää. Sitä saa joo. Jos haluu. Niin jos haluaa. Nää. No vitsi Jonne puilla. Vai mitä aat? No, Jonne. Ei se on Jonne, ei Matias voi olla Jonne, se on Veeti. Niin vitsi B. En kyllä mäkään Jonne. Ei kyllä oo Juhoka. Mä sanon... Joo, mä lähdin kyllä tällä Stormista pois. Mikä?
Nyt kyllä ammuit seinän läpi tai portaan läpi. Naa, en mä mitään sellaista. Se on niin äkäinen ase! Oho. Ai vittu sinä nyt patee. Joo. Kattoo kaikkea sitä. Eipä. Hei, pitikö tossa aseessa, pystykö tuolla aseella vaan pitää liipasinta pohjassa? Mikä ase? Siis drumsotkan. Pystyy kai. Aha, joo, mä vaan näpyytin. No joo. Sen Se voi olla takia joskus sä nopeampaa kyllä sen näpyytteen. Voi vittu, kun mä saan tätä paskakunaa. Olla niin näpyttäminen on vittu nopeampaa. Mitä? Nyt on kyllä pingi ongelma. Wow. Mitä? Ei mä oon jumissa hetkinen. Okei. Sitä pelimerkki koitti kusettaa mut. No nyt se osui mukaan. Wow! Wow. He is hunt rifle. Aatu varo! Ei nyt kyllä. Mä katsoin tätä tiimaa. Joo, ja sen takia meillä piti vähän johonkaan leikkiä, et sä et kato. Mä ammoin omaa porrasta nyt äsken. Sen takia hän kato Juho ei kuollut. Niin, muuten mä olisin kyllä kuollut. Jaa, tuplaadit ihan helppo. Ai kaatu, hyvä kaatu. Vittu, miksi tää ei pääsi? Tänne ei tuu tavaraa. Oota. No niin, nyt tää taas puhutaan. Come on, Tigeri, näytä muna. Mut mä halusin katsoa Aatua, kun se olisi paljon kivempaa. Mä ajattelin, että täällä on kaikkea hauskaa, mutta täällä on karkkia! Ei vittu, mä boksasin itteni. Matias, mä tiedän siinä. Ei oikein meinannut päästä pois. No, vittu, kun tää et ois varmaan ampunut, sä vaan koskit muhun sillä piikulla, niin vittu mä vaan Tää seisoo varmaan 30 sekkaa sinun takana, kun se koitat edittää pois. No vittu, kun oli vaikea Oli liian tiukka ja tiheäkarvainen. Tiheäkarvainen kahdessa suunnasta vitun neekeri. Vittu mä piersä mikki. Ei. Siitä kun... Ei tullu. Joo, ois saanut muutenkin jotakin fantasioita siitä. Mitä vittu? Tää sulla on täällä. Oh my god! Fisuja. Holy shit. Fisuja, näyttäis niitä vittu isoja tisuja. Oi juma, mitä sulla on? Oh my god. Ai jees, osuun. No ei Joo vittu. Sitten se vaan buulee. Pyytäänkö me ketään pelaamaan? Kuka me pyydätte? Arno. Nyt muuten tulee turpaa. Koska on Arno, ei ole hikinen PC-pelaaja kuin te, niin kuin Xboxi ja Pleikka Vitoinen huutaa. Hei, mutta te ette voi sanoa, että mä pelaan Te ette voi sanoa, että mä pelaan romulla, koska mä pelaan vaan Aatu, meillä on Pleikka Vitoinen. Ei koska kato, mä pelaan tämmösellä tää on vähän niinku 123 Mersu, tai jos 124, mä oon taas 123. Tää on tämmönen vähän vanhempi malli vaan. Juu. Se on semmonen kaunis ja kyllä. Joo vittu, mä en osta Matias mitään vittu konsolia. Konsolit on niin perseestä. Ei niillä tee mitään muuta. Pelaa. No joo, konsolit pyörittää paljon paremmin Red Dead Redemptionia ja GTA:ta kuin PC. Niin Mä edes näen mun luoteja, minne ne menee? Niin mulla on 600 pingi. No eipä ihmekö. No ei tästäkään. Mulla on vaan tää yksi asia, mulla on... Miten mulla lakaa omaa näitä, mutta mulla ei lakaa niinku muitten. Mulla näkyy lakaa omat pullet, mutta ei muitten pullet.
Mitä sä Aatu teet? Miksi ammuit seinä? Miksi pullit? Mä olin jo ratsaa. What? Miten se tuli noin myöhässä? Mitä vitsiä? Näettekö te katsoa? Mitä vittu? Ai Okei. minä oon kuullut tummia sitten 2 sekuntia myöhemmin. Okei, tää peli ei toimi 400 pingi. Vitu teletappi! Mulla on snipulki. Puskee! Hullu damage. Mitä vitu negriä? Systä visu! Rasisti! Mä vaan salikäypä! Ukko veti väliin. Nännäm. No niin, tulkaa mun superbassoon tosiaan 1.12 tummana, eli koko maapalloa. Ei, vain 10 € ja saatte käydä Aatun massiivisessa Honda Civicissa. Ja sitten Ei yhdytään kyllä oikeesti mitään vittu. Honda Civic on siinä hyvä, kun siellä on ne bassot, niin jos oot nainen, niin se tässä tärisee vaan tää auto, niin sä vaan Nagna. Siitä voi nauttia siitä bassosta tietyllä tavalla. Hää! Ei mä tällä lampu. Joo just. Mitä? Kyllä tää aika hyvä peli kyllä 1000 pingillä. Ai tässä ei oo seinä. Hullu aimi. Mitä? Juu. Juu. Ai taas on tuolla. Eikä käydä mulla ihan hullu aimi. Oh. Joo vittu mä ammun vaan piippu, niin se kuolis. Okei, ja nyt sä ampuu sitten nais. Nice! Et sillä. Juho. 1000 pingi is the best. Jos Ihan vittu tarkoituksena. joku häiritsee mun nuotiorauhaani! Mulla oli nuotio, mä oltais voitu paistaa makkaraa, pitää rauhaa. Joo. Mitä? Miten mulla se menee 1000 pingille tässä alussa, että se mukaan rauhoittuu jossakin vaiheessa? Jos se siis No rauhoittuu. katsokaa, mä alan hikistelemään vähän se, häh? That's sillä. Big brain! Ai me katsotaan. Vitali nyt ei mä miksi otti sinne? Ota se tsuktsuma, voi vitsin nää. Mä olin just sanomassa, että ette sä ottanut Jukkaa. Jugga! Mitä neekkeriä? Miksi sulla on ikkunoita? Vittu kun mulla on ikkunakin auki aina tuosta satana seinästä, vittu! Vittu. Jos tää oikeesti tekee mulle taas 1000 pingit. Älä tee enää. Joo vittu kun mä sain jotakin pelkkiä granaateja vitu iittereitä saatana. Joo vittu ota sekin vähän satana pallia siitä. Seitsemän tamakkia suuhun. Ai miten Juho teki muhun 7 damagea, niin se Oho. tappoi mut. Oho. Onko mä tein sit niin lovin? No mä en edes tajunnut, että sä ammuit. Ha. Jaha. Joo vittu tää Androidit on paskaa, niin se on niin persereikä kamera, että ei niillä tee mitään. Oh! Mitä? Okei, Ja joo. ovi ennitti, ovi. Oho, tää paussit tänne. Mä vähän nopeen eteen kun. Eli tässä menee sekunti, niin se vaihtuu teille katsojille.
Niin mitä mä sanoin. Oho? What the fuck? Oho? 500 make, let's go. Joo vittu kun Arnokin saa vaan no niin Matias hyppäs tuonne, nyt se meni jonnekin ilmakuplaan, nam nyt suoraan reikäperissä. Ja tää peli ei toimi. Nyt se hiilaa, Hiilaa! Mitä vitsia, miksi sä tää mee sinne helvetin juttu? Mene sinne reikään niin. Et sillä. Yes, mä autin tätä hetken, mä otin kuoleen, mä aina auttanut sitä. Nyt pääsee sen hautajaisiin, nyt väärättää ruusuja. Ja sitten saa nam kakkua. Se on muuten parasta, niin se oli Liisa. Rest in peace. Forever miss. Hei, mutta joo. No. Siellä oli muuten kakkua. Niin oli, eikä mä söin sitä, se oli aika helvetin hyvä. Ai, sitä meidän ei saa mun puolella. Okei, vissi jo. Kananisku, 360 nouskus. Vittu kun mulla ottaa, mä puotan granaattilauncheri vittu. Missä se Juho ähäilee siellä? Tuolla näköjään. Vitsi kun se näin. Vaan lataan täällä niinku ihan muuten vaan, mutta ei siinäkään. Osu. Nice! Eiku mä luulen tätä sipaa. Vitsi. Hihihiha. Mitä ajattelee pakettia? Vahingossa granaatilla. Toi on. Saa tuohon. Nee, kerikö piti hypätä väärään paikkaan. Älä tapangua! Tänne. Ei vi... Oot sä nyt siellä pahalla paikalla? Vittu mä oon 1000 miljoonaa HP. Mä oon 1000 miljoonaa HP. Tuossa on kaikki kiljunta mitä mä saan vittu. Vittu Yamaha Sidewinder vittu. Puske. Joo ja tiedän mä tiesin, että teidän kissat kuulostaa tasan tuolta. Mitä vittu? Oho, väärä ase. No mä lähden vittu ahjakko tähän haukutolla. Vittu tätä tekee lippikoonia. Tuna on. Eikö tuu vaan nyt? Ei täällä mitään. Elikö iskä pääsee sieltä aloasemalta pois? Moi on. Oho. Se on muuten lens.
Vähän niinku... Jatkan lausetta, Aatu. Mitä? Tuolla taas näin netti, mun se aika nais. Okei, joo. Sitten mä saan epilepsiä kohta, kyllä tossa kohta. Hihihiha. Mr. Aatu Paatu. Mr. Aatu löytyy. Mr. Jallipalli. Eiku hetkinen oota. Se on eri äi. Miten me huutaan niin paljon? Me ei mennä siis sanoa, että mitä kukaan meni lisää. No. No. Au. No scope. Ei vittu. On väärä. Mitä siitä ylhäältä päin? Me oli ihan varma, että se tuli paljon. Kuuletteko te mua vielä? Joo. Häh? Joo. Kuuletteko te mua? Kuule. Joo. Ja jag heirar. Joo. Nam. Oletteko tekin tommoista tiiliseinää, jossa vähän tommoista ruskettua? Taitaa olla vaan siellä. Joka... Miksi Jeppo pommittaa mua kananmunille? Hei Aatu, mä voin puhua tästä. Aatu, ette voi puhua siitä. Mille? Mitä? Mulla oli pakko tehdä tuo, sori Aatu. Se on räjää. Aha, mä oon tossakin tämä. Mitä vitsi?
Jaa. Nice. Se sitten toimi vieläkään tuo kunnolla. Ei toimikaan, siinä ei lennä aina sinne riittiä, mutta minä näen. Ne saa taas hävis mitä helvettä. Ai nyt mä katon tiilissä, ei nää kato. Wup. On nyt pelissä ukkona 7 keskellä. No nyt mä oon tää. Hehehehe. Jaa, Hyvä. Se on aika hyvä netti vissiin. on joo. Vitsi. Et sillä. Otetaanko yhdellä lapsella? Otetaan yhdellä lapsella. Okei. Eka se. Joka kaukalla neljä. Eli ekana. Ekana joo. Uijuma. Ja mä otin eka ase. Hyvä. Se ei ollut haulikka ainakaan mulla kyllä. Kukapa tietää, ehkä se oli. E. Joo, mitä? Mikä se tommonen? Miks mulla on yksi panta eikä mitä vitsi mä tällä teen? Toinen no. Uneton laita is onlyne. Mäpä innoan sen paatpaadi. Ei tää vaan häirittää tähän. Miksi sulla on AR? Eihän oo, mulla on kombat. 5 damagea uima. 11 damagea uima. Tulotan tänne. 17. Tullut. No joo! Mä sitten päässyt ja no joo, vissi on kyllä. Ja mä vielä, no voi vitsi jo. Ei sitten vissi mennä sen. Puske. Tänne. Miten tuo? No ei tämä minun halua.
Niinku 2 metrin. Oho, mitä minä kusuin? No. Ei mitään! Mikä? Taktikalle, jotta ajaa hyvä, että se otti 2 metrin päästä. Häh? En unohda. Niin, ei kante unohtaa. Okei, täällä kyllä on. Sitä trumkanilla kyllä osu mihin. Mä en myydä se mees, niin sillä mä tiedän sillä proximiten maina. Tulla on hiiliä. Tälle ei voi niin kuin osua. Okei, ei tällä kohdalla. Ei oo lähellä. Nää. Aatulla pelataan nyt silleen, että aina yksi ase nyt on viimeinen ase Juho. Joo. Ui jumala, vitsi tää on kyllä niin hyvä, oi joo. Vitsi että mä kyllä osun tällä niin Se mukava kun lapsoset leikki. Pystytkö saatu joina? Kyllä kai mie. Oh. Mie! Vähän niinku mine. Joka on Tulkaapa vähän niin... joskus meille niin mennä. Ensimmäinen. No niin poja, no niin Juho Ja ja voi- Matias, milloin road trip? No milloin road trippi mulla on Sivikillä keskelle Venäjän bunkeria? Mitä Venäjän purkkari? Tehdään road trippi mulla on Sivikillä. No, miten näitä räjäytetään? Tolle. Se on pelannut liikaa se, eiku vitsi GTAta, että näitä stikipommeja räjäytettäis nuolella. Mutta kun L2 mukaan, ei se mitään järkeä. Pidä enää lennä minne. Pois. Kuuletteko te? Mä sain, joo. Mitä Fjurton? Fjurton orgalmana. Piu piu puu! No, uneton laita vassulosta. Otahan ole. Mä olin 2 HP. I'm kitty. I'm a cat. No. Ja voit. Joo, mulla ei tullut vaikka mulla on nyt dataparrilta. Tuu tänne! Tuu tänne! En tuu. Tuu tänne! En tuu mikä sulla. Sä näet kohta. Mitä ei. Ui raksa! No wow! En mä osaa enää näitä pelejä. Ba ba ba.
Okei, se kyllä tonne asti. Telkkari hiljaa! Telkkari meinas alkaa vähän purisemma. Vittu mä oon 5, 30, 20, 90 HP! 90. Äijällä kun niin. Mä vein muuten mun puhelimen mutiin. Hypi mun peukalon päällä. Mä seinän läpi esiin. Kelaa kun hyppi sitten mun peukalon päällä. Saako aatottaa kaikki päin? Miksi me on paras pelaaja? Joo. Sitähän se kyllä näyttääkin. Voimme ottaa kaikki. Myös granaatemat. 8 damage, let's go. Mikä on eessä sun? Mitä? Matias poraa! Jostain pirun pillusta. Hihihiha. No joo, ei tää osu mihinkään. Kuivunutta paskaa syömpi vaan. Kuunta paskaa syömpi vaan. Joo, tuu huomenna. Eilä on oikeesti. Mikä päivä Narniaan? Narnia? Mitä vitsiä? Narkaus, Narnia, Narkkarin perärooli. Okei, en mä tiedä. Narkaus elikkä Narkkarin paskapaikka. Niin me ei asuta sitten Narkaus. Niin, me ei Katsojille asuta tiedosta. Narkauksessa. Ylimmäinen vitun Pleikka 4 drophy siitä saatana. Minecraftin korkein drophy vittu siitä. Animatis puhuu jotakin tämä myös sun pääni. Oh, mitä vittu, mitä vitsiä? Mä ne syy riittää. Juha Palliselle jaa nyt huomioon. Joo, jäipä. Nam nam. Nam. Mukava, että Juhokin on täällä meillä tällä hetkellä. Pelataan just vierekkäin. Eikö nyt oo... Nyt on 4. 4. Papaa. Jos on se ihan sama, onko se grenade launcheri, niin eikö sen saa kuitenkin ottaa? Ei. Laiton lakei. Tuolla on knipu ja mulla aatu. No miksi ei tää puitten lehtien läpi voi ampua? Me ei tässä mitään järkeä. Huono peli. Mulla on kyllä nyt niinku... Nyt on niinku vähän niinku pakko builder niinku... Eiku niin, se ei toimi täällä. No. Jäntämin. Helna, miksi vittu tää ei toimi? Helna! Täytyy paskoina. Toimi! Miksi tää ei toimi? Mitä? Mä rikoin just täältä seinän! Mä pääsin mapin alle! Mitä? Mä pääsin mapin alle! Ai mitä? Käyttäkääpä mappia! Äiti! Vittu mä oon mappi! Juho seuraa mua ensi roundilla. Ei maan alle. Mitä? Tää toimittaa. Aatulle voitto, Juha Aatulle voitto. Täällä... Lähtee. Maan alle ei sitten Aatu saa enää mennä. Höpö.
Tulkaa tän maan alle ja otetaan maan alla fightti. Okei. Ja mutta kun kaikki seuraa minun reittiäni, niin ei kestä. No, se jää videolle. Mä sanoin tiikeri. Kaikille katsojille tiedoksi. Puskee. Mä saan ottaa kaikki. Seuratkaa tänne keskelle kirkon kieleen. Joo. Joo. Mä en tiedä miten mä saan. Hihihihi. Mä oon sitä räppejä. Hihihihi. Pysykää kauempana. Vähän niin kauempana. Hihihihi. Ootapa kun mä menen räppäilemään. Oho. Oota Juho, tuu pois sieltä, tuu pois sieltä, tuu pois sieltä. Tuu Juho pois sieltä! No, okei. Tuu saatana. Tulkaa tänne, tulkaa tänne, tulkaa tänne, tulkaa tänne. Siellä on tämmösen puskan siellä, mitä? Joo vittu, tulkaa tänne. No mitä? Kaikki korjaukset ja huollot. Joo ja nää vittu Oho. Tää vitun Iron Room seinää vittu. No niin väistäkää vittu. Oho. Mitä nyt? Tää ei mennyt puskaa. Sautu tolleen viime. Mitä vittu? Siinä pitää nyt olla kämppää. Toimi rampaliinilla. Niin toimiikin, mutta sen pitää... Tää risti ei toimi. Hetke. Toimi. Ei toimi muutos. Meina minä. Toimi. Mulla se ei vittu toiminut. Mitä tänne? Et jos joku saa kämppärin tai trampoliinin, niin sitten mennään alle. Kolmas ase, eiku toinen. Pippeli! Pippeli! Lilin. Pip pip. Mä sain campfire. Mä sain rampan! Mä sain campfire. Campfirella saisin- toimii paremmin. Mä sain rampan. Campfirella toimii paremmin. Mut rampalla se on vain. Aato aseet pois kädestä. Vittu, Ite jos joku ootas. tekee seiniä siihen. Oho, koreaa. Ei siinä. Joo, mä tiedän vittu. Nyt vittu mä tapaan tehdä kaikki sinne vittu. Meitä mini. Hetki, tää mennä vähän rikki kyllä. Okei. Ei siinä. Mitä tapahtuu? Bye bye, mä oon tuon nurkan. Ja kun tein portta siinä läpi. No joo, mä täällä mapia, ei siinä sit. Mitä? Mä oon tehnyt tänne. Tää. Hetken meillä on alueella. Tänne vaan. Naise! Tiedättekö te mitään? Ysiä piu piu. Otapa pikkikättejä. Ai me otetaan niinku box fight. Yksi boxista. Okei, no niin. No pikit käteen. Mitä sä tuut ämpiisen? Tulee täydet asetin ihan kovampi. Ei. No tää toimii hyvin, aika hyvin tää peli kyllä viss. Mä sain uspin, let's go. Kaikki antaa mulle sniput, hei kannakki. Antaa, kiitos. Se on varoituslauta. Se ei ollu niinku tarkoitus edes osua.
Let me Let him cook. Jahas, mä träppäsin itteni. Mä luulen, että tää teräseinä olisi ottanut tuon pois, mutta ei ottanut, nyt mä oon jumis. Dan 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 dan. Niin saatana. Mistä niitä tulee mukaan? Mitä vit... Mitä mä oon täällä? Mitä mä oon täällä? Nyt ei ollut reilua. Aatu. Okei, tässä. Aatu. No kurkku menee kivuliaaksi. Tää on aika hyvä video kyllä. Mikä nimi tälle tulee? No sen nimi voisi olla vaikka... Mulla on campfire. Hell yeah! Hell yeah! Pitää tehdä campfirella. Hei Aatu, laitapa se campfire tähän. Mihin? Tähän johonkin vaan tähän peltiin. Ei sitä pysty. Tää oli liian iso. Mutta kyllä tähän kooneakin pystyy nostamaan. Mut sä Sinun pitää pistää lattia siihen sitten. Campfire mulle, Aatu, droppaa campfire mulle. Ai se toimittu. Aha, joo lähti jonnekin. Mä hän jonnekin. Toimi. Mä voin pelkän. Onko se on liftiä sinne? Au. Juhana pitää... Missä? Mitä ei oo? Mitä sä teet? Hei, mä en ollut kyllä tää. Täällä ei oo se stormi. Kato. Täällä ollaan niin kauan, että stormi menee tänne ja sitten jos tänne menee, niin täällä on turva. Musta tää lähtee, mulla olisi kuole. Okei, nice. Onko se lähtee? Hei se Matias, kato tuossa on ministormi. Mä. Oho, lähdetään. Mä. Tätä hakkaa tuo. Rauttaa, poika! Tuo mun pikki kohta varmaan hajoaa. I am made of Minecraft. Tuu. Johon kuulu. No ei siis mulla tältä mikään kireus. Matias väistä, mä ammun! Juho, missä sä oot? Täällä ylhäällä. Ja se osuu kaikki mun puille. Mitä vitsiä? Ei. Katsotaanko nää seini? Heitäpä tänne nurkkaan, otaks mä damagea silloin tästä? Se pitää olla täydellisesti. Seksikäs! Joo, mitä se mukaan osuu muuhun on?
Loppu ammas. Edes mä ammun seitä. No joo, se onnistuu kyllä. Menkää sen nurkkaan. Okei. Ja hyppimään vielä. Joo, mä koitan ampua. Joo vittu, että otan. Älä joo, oota. Noniin. En. No joo, mitä? Au! Vitsi tuo laava juttu on nyt. Pikki fight. Mikä HP? Katsotaan. Okei. Okei, äijä voit, okei. Mikä tie? En muista. Miten et muista? Kuinka pihlata meni scrapsuttaa? 170, noni. En mä oo Noniin. Noniin. Voiton pieru. Let's go, come on. Tapassa. Jaa, nice. Mitä autot? Mitä vittua, houvuttiin siis supposelleri osua. Kalla katki ja naps! Tuleeko tän videon nimeksi, että Harry Potter Music Intensifies? Intensifies. Joo, ottakaa heti. Sitten mä laitan kun tosi huono resoluutio kuvaa siitä, kun Aato on ilmassa tuolla. Onko se 4. nyt vai? Eikö ei joku eka? Eka. Mulla on No, si. Mulla on junkki. Mitä sä niinku teet? Mikä? Niin. Edit Porsche. Ok. Et sä nää? Hei! Playtime. Raksaa ja ammoi. Kaikki on Hihihihihi. Ah. Okei, mä oon sitten yhtään faadaman käystä esiin. Sen nimi oli Rintti. Ei koskaan maistunut mehulle. Mitä vittu? Se oli kikku. Ei minä se menee. Ei siitä. Ja sen koko oli ihan himppu. Joo vittu, mulla on paras vasso. Ylistäkö Matiaksen A10 vittu? What? Miten oot ottaa damakea? Mitä vitsiä? Ei tästä varmaan Valdemakin. Hihihi. Mä luin, että mä olin Valdemakin. Ei tässä varmaan Valdemakin. Miten Aatos oli assisti? Se ei tehnyt yhtään mitään. Mitä vitsiä? Aato on hyvä vai olemassa? Nyt mä kokeilen, Mitä että vitsiä? mitä tapahtuu. Mutta Minä olin ite tuomassa. Matias identifoituu puskaksi. Nyt laitetaan vahingossa maailman parasta bassomusiikkia. En mä oikeesti tiedä, mutta vittu. Oho. Motor Skate 3. Joo. Tiedätkö, vittu tää... Vittu tää ei edes soi partiboksilla.
Vittu mun autos vaan. Mitä? Teette Aaltokamo. Tänään oo. Tiedätkö mä ties mitä? En oo. Flintknock! Joo, lataa se! Laata tuo tärkeä ase mulle, tuo on tärkeä ase mulle. Ota hetki. Nyt on pulun pieru. Ai niin vittu, tää piti ladata. Mitä hieman vaihtu nää aseita sen. Ja Aaltokamo. 7 tuolta etäisyydeltä. Joo. Aika hyvä tuo kombatti kyllä. Se vetää niinku 10 metrin päästä 40, mutta sitten tuosta 20 päästä niin 7. Ja kolmas ase. Voi On sulla ihan kolmas ruutu. Tätä parempi! Semmonen vähän rääryy. mitä? Mitä nää vedää? Laitapa alusta. Mitä vittu? Joo, mitä vittua sä niinku koitat? Come on! Toi on aika kovaa taktiikka. Tai siis silleen No joo vittu. En mä muuta, mutta vittu kun sä ammuis. Niin. Miksi sä ammuit? No. Miksi sä ammuit? Uijuma. Tossa oli sitä rärykkyyttä. Joo vittu mä ammun vasintalaitteet molemmat vittu granaatelauncherilla. Mä ammun jokaista kerran granatelauncherilla. Niin saiko granatelauncheria käyttää? Ei. Onneks tääkin on grenade. Ota. Grenade launcher. No mä oikeesti käytän sitä. Läppä karkkaa pikku neekerin poikkanee. Sieltä se tippuu taivalta. Oho, sehän vähän jutisee mitä. Niin jutisee meitä ruoskakin jos et vittu pysähy. Huora! Oi. Jaa. Juho, tuu huomenna meille. Okidoki. Meni. Tuukko. Mä otin tuppa sähki. Ei. Mulla ei ollut ammoja yhtään. Mennään jotakin Täältä oli tulossa RPG kuti ylhäältä päin. Mennäänkö jotakin toista välissä? Juho, nyttenkö? What? Kaikki aseet käydään läpi. Eka ase.
Vittu kun mä en oo saanut varmaan missään roundissa hiilejä. Mutta kun pari kertaa ihan pimppi medkitit kuule. Ampua mun eat my balls, eat my power, eat my county. Mitä? Mitä se meni yli? Eat my balls! Oho, meni hutiin vielä kaiken lisäksi. Eat my balls, eat my flowers, eat my cock, eat my flowers. No niin, nyt seuraava. Mitä se? Ei vielä. Vedetään sille, että ollaan RPG:ssä tai vikassa sitten. Toka. Paa. Kyllä silloin kun mies on tämä huonomman haulikon, niin Juholla on tommonen megamainen haulikko. Reloada. Hei, mennäänkö semmoista pelimoota kuin Pillars? Okei, missä alkaa? Hetkinen, hold up. Hold up. Hold up. You are my attention, every piece, you my attention. You are my attention. Vähemmän pelimuoto. Okei, pieninen. Mulla on hyvä pelimuoto mielessä. Mulla on erittäin hyvä pelimuoto. Erittäin hyvä! Täydellinen! Joo, et oo kyllä. Vittu ette oo kyllä täydellinen, vittuhan vammainen. Nää just tällaisella kun pelataan Fortnite. Mikäs kuska? Siellä hiippua! Sori. Kuka kiikas? Arvo. Häh? Kiikas. Oho. Niinkö tapaa? Oho! No niin, nyt mä saan. Ottakaa hetki. Nam. Mä soitan Allulle. Ka vitun Allu. Arno! Se pitää kiusata Allulle. Saataks mä se? No. Mä nyökytän täällä, ihan vaan tiedoksi. Okei. Nyökytä vaan. Elikkä. Juu. Elikkä aina joo. Kuunnelkaanko mä träpätä? Asno päässä siis tietämättä videolla. Hihihiha. Kuunnelkaanko mä beatboxaa? Pum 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 Pum. pum pim pum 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 pum. Auton alle. Hän on jäänyt, Oh yeah. koska ei vastaa. Vuoro. Oho. Oli väärin. Hei, mä keksin hyvän mitä me voitais mennä. Mä tiedän parhaamman maniakäinen porttipiipperi. Joo. No. Kattokaa! 50! 50! Tuossa lopussa. Kattokaa ton ilme tosta lopussa. Silloin se menee kyykkyyn.
Mitä vittu? No joo, ei se. Hei Jonna. Eri emootissa eri ilmaa. Kylläpä Senna riisi. No. Hei pojat, katsokaa nyt Alantion liikkeitä. Kohta. Kattokaa. Joo, vittu näyttää ihan sun äitiltä. No. No eiks sun äitillä varmaan joka päivä tommoset housut varmaan aina ja ei oo. Ei oo ikinä, ei voi omistaa tämmösiä housuja. On varmana Tuomas. Ei oo. 4-5. No joo, tiedän. Ei omista ollenkaan. Okei, hell no. Have a great day. Joo, meikä lähtee kodiin. Yeah. Pelakkaa päpää. Juho eihän pelakka kukkaa enää kodiin. No eikö. Patsi B. Päpä. Ateru. No joo. Joo. No se kyllä vaan tällä. Joo. Paras vitun peli. Zombi 2 vittu. Kallos tuli Zombi 2. Ja Juho ja minä pelattiin Veima Terronbolla, kun mentiin Joo. saunaan tai mentiin Patrikin kotiin, niin sinne. Eikö siis me mentiin, koska olemme satamaan kattavalla vettä, kun me oltiin pyöräilemässä, niin... Niin. Matiaskin pääsi pelaamaan vähän. Pelattiin kotiin ja koko iltainen, ja sitten saunaankin vielä. Niin, ja Matiaskin pääsi vähän pelaamaan hurjaa peliä. No, sitten mä voitin sen 1v1 vielä, kun mä en ole edes ikinä pelannut sitä kodia. Mä en oo ikinä pelannut sitä. No, mitäkään etsillä. Slipu 1v1. Helppo peli. I am the best. Everyone else is less. Matias pyy jopa joululahjaksi lahjakorttia ostaa silleen kuin äkäinen peli. No joo. Nyt siitä me saadaan niin hyvät konsat. No joo. Niin, siellä on anime-vaifujakin, jos on... Anime-vaifu! Ja sitten sä voit vaan mennä autoon ja vittu... Niin, sitten sä voit... Niin, ja sitten sä voit ottaa Niin, ja naisia sitten- kyytiin ja... Niin ja sitten sä voit tehdä sen sun lempiemoten oikeassa... Remuudessa on hyvä, ei voi tehdä tässä. Se on Niin. kyllä totta, Miksi niin. GTA? Joo, Fortnitekin on vaan matkinut GTAsta emotet. No niin, ihan selvästi on kyllä. Vaikka siellä ei oo kyllä mitään satanat hebirt. Ei! XB vaan, ei sitä saa. Tällä on hyvä katsoa Joo, kyllä mä tiihin. Ainoa hyvä juttu mitä Fortniteista on tullut on se porno. Anyway. Niin tämän tarkoitus siis tappaa muut. Mutta tässä Wow, saa 3 puuta, vähän- holy shit. Mäkin sain 3 puuta ja yhden SMG-ammo. Mä sain 2 puuta. Ja 2 prikkiä. Oliko mulla vaan pitää ottaa niin kauan, että... Kuinka muualla? Oho. Hihihi. Wow, pitää aina saada lisää pateja tähän. Juhana näkyy varsinkaan. Joo, miksi mulla on tämmönen helvetin munaa tässä? Miksi mä pysty vieläkään vaihtaa spektausta, mitä helvettiä? En mä halua mitään tällaista karttioa päätä. Katso, tää vittu. Missä Aatu?
Siellä se saatu. Tää on kyllä aika huono. Matias on ihan vitu vuora. Miksi mulla tää voi? Miksi mulla tää munaa taas? Anna mulle super sotkaan. Hei! I'm scared. Ai mitä? Ai se tekee tolla. Mitä helvettä? Mä en tiedä mitä nää tekee nää jotkut. Kiikon skanneri. No wow, olipahan tosi hyödyllinen. Voi Au. tää oli oikeesti ihan hyödyllinen, holy shit. Mulla on koko paikka tuolla. Mitäpä se on lohi? Tuolta tää vilkku. Partysätte. Wow. Wow. Vilkku kanna. Oho, nyt vilahti jotakin muutakin. Mitä? Tää on vitun passka. Tää on kyllä oikeesti. Upsis. Tuli vähän. Ja tää ja sitten vaihdetaan kyllä. Aatu saa valita Joo, seuraavaksi. Joo vittu Matiaskin. Matias kato taas. Matias kato. Mä en No edes voi epäillyt. sinne. 700 pingi, 700 pingi. No nyt on 900. Wow. Hihihi, haa. Hihihi. Joo, no niin vaihtuu. Jos täältä pääsin pois, niin... Mutta on tässä vissiin GameChat, kun 2 kertaa tää optiosia painaa, niin sitten tulee joku chatti tän. No mä tiedän näettekö tässä tän. No voi vi... Päästä mut pois. Voi vi... Äi, et sä tosis. Voi vi... Päästä mut pois. Mä pystyn... No niin, kato. Wow. Vihme. Ja Aatu hävisi taas. Very nice. Mitä? Voitapa ihan kirjoittaa partychattiin, että nigoa. Wow. Nika. Miten sua mukaan mennä? Joo. Ja fucking. No. Onko se text-reportteri päällä tai jotain? What the fuck? Näkyykö ne sullakin sydäminen? Joo. Mutta text-reportteja ei voi. Filter mature language. Ahaa. Filter PI. Mulla se on offi kyllä. Mulla on kaikki offi täällä. Offi when possible. Text chat everybody. Wow. Hei, nyt mä pystyn sitä nigoa. Joten 2 kertaa.